Sanakirjamääritelmän mukaan kansallismielinen eli nationalisti tarkoittaa ihmistä, joka välittää kansallisesta identiteetistä ja puolustaa kansallista itsemääräämisoikeutta. Me nykypäivän suomalaiset voimme elää itsenäisessä Suomessa vain siksi, että Suomesta löytyy tuolloin 100 vuotta sitten riittävästi kansallismieltä ja kansallismielisiä. Kansallismieltä ei voi luoda tyhjästä, eikä sitä voi rakentaa ylhäällä päin hallituksen lakialoitteella. Kansallismielen rakennusaineita ovat kansallinen identiteetti ja kansallinen yhtenäisyys. Ilman näitä meillä ei ole kansallismieltä, eikä ilman kansallismieltä tahtotilaa kansalliselle itsenäisyydelle. Kansallinen identiteetti kasvaa kokemuksesta, että me olemme osa yhteistä kansaa, jolla on oma yhteinen historia, kulttuuri ja ominaisluonne. Se on käsitystä siitä, että meillä on keskenämme jotain yhteistä, joka erottaa meidät muista kansoista. Kansallinen yhtenäisyys tarkoittaa sitä, että me olemme valmiita toimimaan yhdessä, asettaa yksityiset etumme syrjään ja toimia yhteisen hyvän puolesta. Usein kuulen väitettävän, että kansallismieli on pahasta, koska se mukaan edellyttää muiden kansojen näkemisen pahoina ja alempiarvoisina. Väitetään edelleen, että sen vuoksi kansallismielisyys johtaa sotiin ja vastakkainasetteluun kansojen välillä. Näissä väitteissä on kuitenkin kysymys kansallismielisyyden väärästä ymmärtämisestä. Pohjimmiltaan kansallismielisyydessä on kysymys kollektiivisesta yhteenkuuluvuuden tunteesta. Yhteenkuuluvuuden tunne ei merkitse vihamielisyyttä niitä kohtaan, jotka se rajaa ulkopuolelleen. Kansallismielisyys muistuttaa sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta, joka vallitsee perheenjäsenten kesken. Meistä useimmat rakastamme perhettämme ja tunnemme yhteenkuuluvuutta sen kanssa. Tämä seikka ei silti johda meitä uskomaan, että muut perheet ovat meille uhka. Sama koskee kansallismielisyyttä. Se ei aiheuta vihaa muita kohtaan, vaan pelkästään saa meidät välittämään muista oman kansamme jäsenistä. Kansallismieli on vastavoima itsekkyydelle. Ja jos me todella arvostamme omaa kansallisuuttamme, me osaamme antaa arvon myös toisille kansallisuuksille. Koska kansallismielisyys edistää epäitsekkyyttä, sen positiivinen vaikutus tuntuu koko yhteiskunnassa, niin sosiaalisessa ympäristössä, taloudessa kuin politiikassakin. Koska kansallismieliset kansalaiset välittävät enemmän toisistaan ja noudattavat sopimuksia, kunnioittavat lakeja ja toistensa oikeuksia. Kansallismielisyys on kansallista solidaarisuutta ja siksi myös yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden vahvin tae. On kuitenkin huomattava, että tämä toimii myös toisinpäin. Ilman yhteiskunnallista oikeudenmukaisuutta ei ennen pitkää ole myöskään kansallismieltä. Mitä useampi välittää vain itsestään tai eturyhmästään, mitä suurempaa on taloudellinen ja sosiaalinen epätasa-arvo keskuudessamme, mitä vähemmän piittaamme toisistamme ja mitä harvemmat toimivat pyyteettömästi, sitä vähemmän meillä riittää kansallismieltä. Kansallismieli on siis merkittävä positiivinen voima maailmassa, jossa usein vallitsee itsekäs oman edun tavoittelu. Jos haluamme parantaa maailmaa, edistäkäämme kansallisvaltioiden asiaa, toisia kansallisuuksia ja toisten itsemääräämisoikeutta kunnioittaen. Yksittäisinä kansalaisina voimme vaikuttaa parhaiten maamme hyvinvoinnin ja yhteisön hyvän puolesta vaalimalla suomalaista kansallismieltä ja kansallista identiteettiämme. Me voimme tehdä sen tutustumalla maamme historiaan, taiteisiin ja perinteisiin ja kunnioittamalla menneiden sukupolvien työtä ja uhrauksia. Arkielämässämme me voimme parhaiten edistää kansallismieltä osoittamalla käyttäytymisellämme positiivista esimerkkiä suomalaisuudesta ja suhtautumalla lähimmäisiimme ja ympäristöömme kohtaan kunnioittavasti. Näin itsenäisyyspäivänä on erityisen sopivaa kokoontua yhteen muistamaan niitä, jotka maksavat kaikkein kalleimman hinnan Suomen itsenäisyyden puolesta. Toivotan tälle tilaisuudelle rauhallista ja arvokasta jatkoa ja teille kaikille hyvää itsenäisyyspäivää.